Hyvää päivää, Degamerit. Tervetuloa seuraavaan Minecraft Build Battle tiimiä Miklun kanssa. Moi. Tämä menee tosi hyvin. Me ollaan nyt 10 kertaa yritetty päästä tänne näin. Jes, pääsit. Oletko täällä? Olet. Joo. Heissan. Jepi. Eli Build Battle pitää buildaa sitä, mitä meidän käsketään buildattavan. Ja sit äänestetään, että kenellä on paras. Mistä tässä pelissä meni? Mentiinkään kyykkyyn. Sulvas, okei. Okay. Oh my god, tosi helppo. Okei, okay, sen pitää olla keltainen. Ok. Tarvitaan green wall. Mikä se nyt onkaan? Woolia. Wool. Ops. No. Mene muualle, mä videoin! Jumalaisha. No taas meni video pieleen. No, nyt ei kyllä lopeteta. Joo, ja se on. Meidän pikkuveli trollaa meitä jatkuvasti. Tee sä toista alusta, niin mä teen auta, ok? Sä teet alusta, mä teen auton, ok? Ok, mä teen sen tiilistä. Ok. Ei, mä teen sen gräy-woolista. Gräy? Kaikkea voit tehdä woolista. Minkälainen maa on? Milloin sä oot nähnyt viimeksi woolia maassa? Ei, mä teen renkaat. Mä sanoin, että teen maa. Mä sanoin, että tää on joukkuepeli ja sun pitää tehdä jotain. Voi niin vitsi, mitkä renkaat sä teet. Yks woolin pala. Noni, mä otan ne pois. Noni, tää on viimeinen kerta, kun me tehdään. Ei. Sä sanoit yhden. Toi Black Wool ja sanoit, että se on rengas. Come on. Miten se niin, sun maa edestyy? Mitä mun piti siis tehdä maata? Maa. Tirtistä. No. Missä ajetaan tommosta autoa? Asfaltti. Mitä tää koko lattia sai silleen? Tuohon samaan väriin. Tai jotenkin se pystyi laittaa koko maan silleen, että se tuli täyteen. Ettei tarvinnut silleen... Laita bedrockeja. No, kai tää koulubussi ajaa sit maan keskipisteessä, kun siellä on bedrockia, mut joo. Tää näyttää ihan asfaltilta. Hyvä idea, hyvä loistava idea. Mitäköhän se tehtiin? Vitsi kun alkaa aristaa, kun mä en muista. Vahingossa muutin koko maa silloin, kun mä viimeksi pelasin tätä näin, niin saman väriseksi. Noin. Meillä on sitten enää 5 minuuttia aikaa, et... Joo, me ihan tarpeeksi. Kiirettä pitää, tää voi ehkä tarvita sun jeesis. Joo, mä tein jotain bedrockia maan eka. Okay. Miks sun ääni kuulosti just joltain, että sä oot niellä sun jonkun muovipussi? Salamanterin. Varmaan sen takia, koska mä nielasin muovipussin. Okei, okay. Miltä maistu? Muovipussilta. Ei, oikein vastaus oli salami. Ei. Ei maistunut salami, joten 4.5/5. Oho, matemaattinen vastaus. Muista, sinne auton alle ei varmaan... No, itse asiassa näkyy. Oi vitsi, kun mä en muista, tai no mä en muista, että missä saa koko maan. Nyt sun pitää hakkaa niinku yksitellen kaikki, kun me pystyis yhdellä klikkauksella tehdä koko homma. 4! No, mistäköhän se tehtiin? Options, plot time. Voitetaankohan me? Set weather, customs, cross particles, spot biome, plot biome. Jos klikkaan totta, ei. Okei, okay, ihan sama. Neuvokaa kommenteis, me ei osata. Tänä Miklo ei osaa, mä osaan, mä en vaan halu. Onko? Okay. Missä se toi rengas tossa? Ei, mä en pääse pois. Se ainoa pelaaja, joka ei kreatiivella edes pärjää Minecraftissa. Aika tossa. Mä teen noin lasi-ikkunat, onko? Joo. Ja on sinänsä saavutus, että sä saat niinku tänne auton alle laitettua noita juttuja, mitä ei tuttu yli edes näkyy. Kiitti. Sä oot saanut paljon aikaa. Mä oon ihan ylpeä susta. Yhtä paljon kuin siinä koko Crazy Craft-sarjassa, mitä me tehtiin tähän. Sehän meni tosi hyvin. 3 minuuttia, okei, okay, mikään kiire. Sitten tähän tehdään ovi. Sitten tähän tehdään penkki. Tarvitaan joku penkkityylinen juttu. Toi tohon noin. Ups, ei tollaista voida tehdä. Stair. Stairway to heaven. Tossa on ohjaaja, sit tässä on penkkejä. Voiko tää mennä näin?
Ois ollut tää yhden leveämmä, mut ei oo enää oikea aikaa. Niin ei oo oikea aikaa mihinkään korjailuun tällä hetkellä. Tykkäät sä mun ikkunoista? Sen seroni. Ois voinut tehdä tommosia pienempiä ikkunoita, mutta... Ei, paksut ikkunat. Miks? No, koulubussissa on aina paksut ikkunat. Ai jaa. Mä en oo nähnyt missään autossa näin paksuja ikkunoita. Mä en tiedä. Mä en oo nähnyt myöskään missään bussissa toi villaovi, villaseiniä. No ollaanpas nyt niin näsäviisaita taas joo. Sentään mittasuhteet on oikeassa. Tänne on vähän vaikea päästä tuonne bussiin, mut pitää olla hyvä ponnistaa. Tee portaat siihen. Noin. Ois kiva, jos ois vähän Steyr. Creatiivel pääsee. Onks mitään rattijuttuu tässä pelissä? On. Tätä ohjataan... tällaisilla. Mikä on aita? En mä muista. Tää on vaikka tommonen. Mitä veikkaat, voitetaanko me tällä suorituksella? Noin, ei tuo pysty laittaa. Of course, my horse. Noin. Onkaan tässä kaikki mitä tarvitaan. Ai niin, tästä puuttuu katto tästä autosta. Tää ei ollut nyt hyvä. Minuutti. Oh my god, minuutti. Tee katto, niin mä teen pyyhkiät. Mitä sä oot saanut aika? Voi vitsi, katso tota maata. Katso tota maata. Tää ajaa keskellä veikee maata. Tää on kuule ihan mahtava. On kyllä joo. Tässä ei oo niinku mitään luovaa tässä meidän rakennuksessa. Mä teen nopea joku pomppa. Vitsi, nyt mä yritän keksiä miten tää koko lattia, mutta... Mistä se muuttuu? Täältä näin ja sit plop floor... Plop... Jack a block here, niin sit tässä floor. Mä pitäis siihen... jotenkin dragää joku... Kato mitä mä tein. Kiitos. Hyvä! Saat jotain aikaa. Ei nyt noin montaa voi olla. Ne on vilkut. No meillä on ainakin monta vilkkuu. Ei vaan mä ajattelin, että... Oh! Nyt pitää äänestää. Loistavaa työtä, kaunista. Miten mä pääsen noihin seuraaviin? No, me mennään kaikki sinne sitten. Ei vitsi taan, kato tätä meidän etuomaa. Tää jäi kesken. Taihar! Noni, kato nyt näitä muita. Pystyykö näille puhuu? Voi. Mä vaan sanoisin, että tää on hirveä. Sä pitää äänestää kautta. Miten sä äänestät tääkin? Aina pitää valita noista blokeista alhaalla. Punainen on huono ja keltainen on paras. Joo, matki meiltä. Lolo. Superpoop. No okei, tää on ihan hyvä yritys. Ok. Superpoop. Okei. Okay. Tarvii aikamoisen ponnistusvoimaa, että tohon autoon pääsee. Toi kun on Hummeri limusiini. Tää on poop. Okei, okay, mä etän kyllä ok. Musta tuntuu, että toi kusikaan ei hirveesti näe tosta. Näillä oli hieno lattia rakennettu tähän. No noilla oli hienot renkaat mun mielestä. Oo, ja täällä on matkustajiakin. Nyt on kyllä pakko heittää good. Musta tuntuu, että meidän voi tätä... No niin, vihdoin löytyy hyvää huono kuin me. Aihan hirveä. Tosin näillä on joku stop juttu tästä näin. Ja ovikin vielä. Wow. Meillä oli ne ihme vauhtijutut, hei. Mitkä ennen vauhtijutut? No, ei vaan, mä laitoin ne ihme turbomoottorit sinne taakse. Ne ei ollu mitkään vilkut. Sori, mä en ihan ymmärtänyt sitä turbomoottoria. Mutta ne pääsis sisään, huono lussi. Okei, valkoinen koulubussi, saman tien voi sanoa, että superpoop. Tänne pääsis sisään edes. Valkoinen bussi, joka ei pääsi sisään, joka jäi kesken. Tää on kyllä ihan hirveä kans. Ympäristö ei, hieno. Ei millään pahalla. Auto ihan kauhea. No ehkä noin vaan. Ok. Noni, katso, tällaista mä halusin ympäristöksi. Jotain niinku persoonallisuutta. Mut mitä sä saat aikaa? Mä laitan tähän good. Se on ihan good. No mä laitan sen lattian. Niin, joka loppujen lopuksi meni pois. Niin. Niin sä käytit 5 minuuttia aikaa siihen lattiaan ja se lähti pois. Ja ikkunat ja supermoottorit. Liian paksut ikkunat. Kato, tällaiset ikkunat mä olisin halunnut. Ihan hirveet. On ihan hirveet. Aha. On tää ok. Täällä ei oo edes koko bussia.
Superpoop! Tää on kyllä niin superpoop kuin voi vaan olla. Decent. Me oltiin... Me oltiin ykkösiä! Come on! Voitettiin! Mitä? Are you blind? Meillä oli tulppumoottorit. Mitä? Meillä oli tulppumoottorit. Kato, sanoo what toi yks tyyppi sille. Häh? Nääkö voitti? Easy. Easy guys. Oh my god. Miten me voidaan parantaa nää tosta noin? Ihan sairaan huono suoritus, me oltiin ykkösiä. Kato mitä me kirjoitin. Ei mulla nää mitä sä laitat. Me kirjoitin easy. Toxic. No mutta kiitos kaikille, jotka katsoivat tämän. Tää oli tosi hauskaa. Mun mielestä nyt kun Mikrokin tietää mitä pitää tehdä, niin tää varmaan menee tulevaisuudessa. Eikä kertaa voitto. Niin. Ja tosiaan voitto. We are the best. Ei muuta kuin kreditsit rollaamaan. Se on varo.